Hyvää iltapäivää. Tässä on kaksi pohjalaista peräkkäin. Vesa oli pohjalainen ja mä oon sitten se Niskavore heta. Puhumassa teille teemasta, joka liittyy Suomen menestykseen. Mä aloitan sen tarinalla, joka, joka, on tota, vajan kahden vuoden takaa. Itse asiassa Hasan ja Ami, joka istuu tässä eturivissä, joka on se markkinoinnin kummisetä, niin me istuttiin Amin kanssa äh, terassilla lounaalla ja se oli kevättä. Silloin käytiin hallitusneuvottelu ja samanaikaisesti me pohditaan Amin kanssa, että Kyllä, Suomella menee ihan päin persettä ja medialla menee päin persettä ja asiakkaat ei osta ja leikkaa kustannuksia ja kaikkea muuta. Se oli vähän semmoinen, että niin kaikki on surkeita. Ja sitten me oikein havahduttiin sinä, että hei, että kuinka monta kertaa meidän pitää käydä tällaista keskustelua, jossa me voivotellaan, syödään kämpissä ja ollaan sitä mieltä, että jonkun jostakin pitäisi jollekin tehdä tässä jotenkin. Ja, ja sitten me mietittiin, että no kyllä meillä nyt on jonkinasteinen velvollisuus yrittää ainakin tätä asiaa muuttaa. Jos ei itsemme vuoksi, niin ainakin niiden vuoksi, jotka on seuraavan sukupolven tekijöitä markkinoinnin ja viestinnän sektorilla. Et on meillä sellainen velvollisuus näille seuraaville ammattilaisille. Ja sitten me päätettiin, että okei, ryhdytään talkoisiin. Suomalaiset on hirveän hyviä talkoissa, koska rahaahan ei löydy, mutta talkoilla me mielellään tehdään, niin kuin tämä koko organisaatio on. Ja tota, sitten me mietittiin, että meidän täytyy vaikuttaa henkilöihin, jotka on mahdollisimman erilaisia kuin me itse. Koska se on vähän sama juttu, kun tällainen design-yhteisö keskenään täällä taputtelee toisiaan olkapäälle, että me ollaan tosi fiksuja, noin muut ei vaan tajua. Markkinointi- ja viestintäyhteisö on semmoinen sisko -yhteisö tälle samalle jengille, jossa me ollaan kanssa sitä mieltä, että markkinointi- ja viestintäihmiset tietää tosi paljon kaikista asioista, mutta nuo yritysjohtajat ei vaan ymmärrä sitä. Ja niihin meidän pitää vaikuttaa yhteiskunnallisiin päätöksentekijöihin ja yritysten päätöksentekijöihin. Ja ne yritysten päätöksentekijät ei ole taustaltaan designereita, ne ei ole edes markkinoinnin ihmisiä, ne ei ole viestintäihmisiä. Suurin osa niistä on diplomi-insinöörejä, kaikilla rakkaudella insinööriä kohtaan. Ja, ja heille puhutaan eri tavalla. Ja se tapa on se, mitä esimerkiksi Vesa äsken käytti. Lukuja, käyriä, käppyröitä, todistusaineistoa. Musta oli hienoa, kun Arnekin näytti niitä tuossa alussa, että oli lukuja, euroja, taaloja, indeksejä. En tiedä, miltä teistä tuntui, kun te katsoitte niitä käyriä, joita tuli toisensa jälkeen ja hienoja termejä kansantaloudesta, niin kuinka moni oli sille, että vau, wow, tämä on niin tosi musiikkia nyt korville, kiva kuulla kaikki nuo termit. Suomalaiselle yritysjohdolle on vähintään yhtä haastavaa se, kun te puhutte designista. No ihan sille, mikä outo termi, en kehtaa kysyä, puolet meni ohi, outo, Yksi se, että me näytetäänkin ihan oudolta jo ensinnäkin suomalaiselle yrityspäättäjälle. Tennarit, jalassa rikkinäiset, farkut, hassut, silmälasit, niin poispäin. Me on tosi erilaisia kuin ne ihmiset, joihin me pyritään vaikuttaa. Ja siksi me lähdettiin tekemään järeä paketti, joka on täys indeksiä ja muuta. Itse asiassa tämä iso paketti, vain 120 sivua, kalvoja, jotka on täys käyrää, indeksiä, lukuja, löytyy noilta siksi markkinointia sivuilta. Niitä parhaillaan tällä hetkellä päivitetään ja tuossa varmaan kesäkuun alkuun mennessä meillä on siellä päivitetyt luvut, uudet BKT-luvut, vertailut Ruotsiin ja, ja hienot käyrät. Ö, yritysjohdolle pitää puhua heidän kieltä. Ö, mun oma design-osaaminen on siinä, että, että olen tehnyt nämä kalvot. Tää on, niin kuin joku sanoi mulle, että, että nämä on 80-luvun vanhaa Arial-tyyliä ja mitä kaikkea, mutta grafialaiset sanoivat, että ne ei lähde talkoisiin, jonka vuoksi mun piti tehdä itse nämä kalvot sitten. Ja sen vuoksi tälle ei yhtään sellaista sisäpiiri-jargongi-sanaa. Otan ihan suoraa suomen kieltä. Mä otan teille muutaman snapsotin täältä. Me tehtiin sellainen iso teesipaketti 20 keskeistä teesia markkinoinnista. Miksi tämä on suomalaisille niin haastavaa? Ja aika moni asia liittyy siihen, mistä Vesa puhui jo ja Arni on puhunut. Um. Jos jollekin teistä on vaikeaa miettiä markkinoinnin asioita, niin te voitte tehdä semmoinen kauniin vaihdoksen, että aina kun tuolla lukee sana markkinointi, mä nimittäin testasin sen tämän. Joka kerta kun lukee sana markkinointi, niin mietitte siihen design. Design, investointi ja vaikutus, kasvu ja menestyksiä. Tämä itse asiassa toimii aika hyvin myös niin. Ja niin kuin sanottu, ne on siskoja keskenään. Meidän tavoite. Oli tosiaan, sitten kun me istuttiin siinä Amin kanssa, niin sanoit, että no pelastetaan Suomi. Aloitetaan nyt siitä, että, että sen sijaan, että me huudetaan että, että kun hallitus jostakin ei tee jotakin meille, niin mietitään toisinpäin, että mitä me voitaisiin tehdä tälle yhteiskunnalle. Ja näin me päätettiin. Meidän tehtävä on hyvin selkeä. Me halutaan, että Suomessa yritykset lisää panostuksia markkinointiin, koska me oltiin aika ylpeitä. Me sanottiin, että itse asiassa markkinointi voi pelastaa koko Suomen turhaan me pyydetään itse itseämme anteeksi. Sanotaan, että markkinointi on semmoinen pieni, kiva sivujuonne kaikessa muussa tekemisessä, kaikkien johtokunnan kokousten loppukevennys, koska sitä se ei ole. Ja mä kerron muutamalla teesillä, miksi me perustellaan näin, että oikeasti markkinoilla voi vaikuttaa koko Suomen menestykseen. Kansantalouden opinnoista ensimmäinen kohta, mitä markkinointi on? Markkinointi lisää kysyntää, kauppaa ja vaihdantaa. Tietenkin me tiedetään, että on olemassa ihmisiä, joiden mielestä se, että kysyntää ei pitäisi lisätä, kauppaa ja kuluttamista ei pitäisi lisätä. Mutta meillä on sellainen luksus tässä, että me eletään maassa, jossa meillä on tämmöisiä ensimmäisen maailman ongelmia, että me voidaan päättää, että mä en enää osta yhtään sinistä villapaitaa. Mulla on jo niitä riittävästi. Jos me lopetetaan niiden sinisten villapaitojen ostaminen, niin ensimmäiset, jotka niistä kärsii, on ne ihmiset, jotka on sen ravintoketjussa siellä aika kaukana. Eli kehittyvissä maissa ne ihmiset, jotka tällä hetkellä vasta muuttaa maalta kaupunkiin, jotka hakee ensimmäistä työpaikkaa, josta saa palkan, jolla elättää perheen. Me ei välttämättä tarvita sitä uutta villapaitaa, mutta tuolla on paljon ihmisiä, joilta loppuu leipä, jos me lopetaan kuluttaminen. Suomalaiset käyttää esimerkiksi vaatteisiin lähes puolet siitä summasta vaan, mitä ruotsalaiset ruotsalaiset ostaa joka vuosi uuden sinisen villapaidan. sitten ne vaan miettii, että minkälaisia villapaitoja, minkälaisilla eettisillä päätöksillä he niitä ostaa. Mutta ei ne jätä niitä ostamatta. Suomessa meillä on jännittäviä piirteitä. Mä esimerkiksi tuossa kaksi vuotta sitten, kun mä luin, silloin kun mä aloitettiin tätä projektia, niin mä luin esimerkiksi jotain, mä tykkään itse erinäköisistä huonekalualan ja designin ja vaatteen ja kaiken tämän tyyppisistä medioista. Ja sitten kun mä luin niitä, niin mä aloin katsomaan, että nämä kaikki puhuu siitä, että, että, älä osta mitään. Niin jokainen niin tällainen huonekalulehti, että ihana kirpparilta löytyy tämmöinen ja rapsutin maalia vähän pois ja sitten tein siihen tällaiset. Ja nämä on, onneksi on viisi erilaista tuolia ja nämäkin on sukulaisten nurkista kerätty ja kaikkia Sitten me ihmetellään, että kun meillä on suomalaisille designerille töitä. Ja miksi ne ilmoittele edes niissä lehdissä? Miksi ne tee markkinointia? Tai vaatesuunnittelija, joka itse sanoo, että mä teen hienoja mallistoja, mutta en ole muuten itse seitsemän vuoteen ostanut yhtään uutta vaatetta. Ostan vain alusvaatteet ja muuthan kirpparilta, koska se on mulle arvovalinta. Ja saman aikaan hän ihmettelee, että, että, että minkä vuoksi. Muuten ei ole hänen designaamia vaatteita. Meidän verokertymästä ylivoimasti suurin erä. Paljon enemmän kuin se, mihin vesä työtä. Me tarvitaan jo toki työtä, koska työstä maksetaan veroja. Mutta työtä suurempi verokertymä tulee arvonlisäverosta. Ja se, että ihmiset ostaa tuotteita, palveluja, elämyksiä, ei tarvi aina olla sellaista, mihin menee raaka-ainetta, mutta myös elämykset ja kokemukset on ostamista. Ja arvonlisävero on se, joka me tarvitaan, joka pyörittää tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa. Ja mä luulen, että me ollaan kaikki tämän hyvinvointiyhteiskunnan ystäviä, ja me halutaan, että tämä pyörii, ja sen takia me tarvitaan ylärivin kulutusta. No, minkä vuoksi meidän Suomen ylärivi ei kasva? Nyt näyttää siltä, että ensimmäistä kertaa moneen vuoteen signaale, että se menee yli yhden prosentin aihetta kansalliseen torijuhlaan. Koska se on ollut tosi pitkään niin kuin jännitetty, että meneekö se yli nollan. Eihän BKT valtakunnan tasolla ole muuta kuin summa siitä, mitä suomalaiset yritykset tekee. Se on suomalaisten yritysten iso liikevaihdon summaluku. No jos katsotaan sitä suomalaista yritysjohtoa vuodesta 2008 lähtien, niin sillä hetkellä, kun tuli tämmöinen talouden iso tsunami, yritysjohtaja lyhyellä tähtäimellä mietti, että nyt pitää säilyä hengissä. No sitten se tekee, että okei, leikataan kuluja. Eka vuosi menee ihan hyvin, ei tässä mitään, leikattiin kuluja, säilyttiin hengissä. Toka vuosi, no ei siinä käynyt kuinkaan, leikataan lisää kuluja. Suomalainen yritysjohto on vuodesta 2008 pääsääntöisesti johtanut yritystä ja pitänyt tuloskuntoa kasassa leikkaamalla kuluja. Fokus on ollut alariveissä. Suomalaisen yritysjohdon fokus ei ole ollut yläriveissä, liikkejohdon kasvussa ja yrityksen kasvun tekemisessä ja niissä drivereissä, joilla se kasvu tehdään. Ja sen seurauksena koko meidän BKT on lähellä nollaa. Ja sen vuoksi tämä rulla ei pyöri kansantalouden kannalta. Suomalaisessa esimerkiksi digitalisaatiosta puhutaan paljon, digitaalisia vaikutusbisneksiin. Yli 80 prosenttia yritysten digitalisaatiohankkeista on sellaisia, joilla pyritään kustannussäästöihin. Vain pieni murtoosa digitalisaatiohaasteista on sellaisia, joilla pyritään liikevaihdon kasvuun, kasvattamaan liiketoimintaa. Meillä on käsissä, teillä on design-osaamista, meillä on markkinointiosaamista, viestintäosaamista, kaikkia sitä, jolla me voitaisiin auttaa kasvua. Ja Sen vuoksi me ollaan haastettu tässä meidän hankkeessa suomalaista yritysjohtoa. Nostaan leuka rinnasta ja katsoo ylärivejä, koska muuten tämä Suomi ei nouse. Meillä on jo innovaatiota, meillä on osaamista. Jos katsoo World Economic Forumin, nyt mä en katsonut mä näin, että oli tullut uusimmat tutkimustulokset, mutta edellisissä tutkimuksissa, jos katsotaan World Economic Forumin tai parin muun lähteen rankingeja Suomesta, innovaatiokyvykkyydessä ja innovaatiopotentiaalissa. Suomi on maailman kärkiluokkaa, toki suhteutettuna siihen, että minkä kokoinen popula meillä on. Mutta esimerkiksi tämmöinen niin kuin innovaatiokyvykkyysmittarilla, aika usein me top 5, kolmantena tai jotain muuta. Sitten me ollaan kauhean huolissaan nyt, että voi ei, nyt me tiputtiin kolmannesta neljänneksi. Nyt pitää laittaa lisärahaa innovaatioihin. Kaupallistamiskyvykkyydessä, täällä oli kysymys siitä. Kaupallistamiskyvykkyydessä me oltiin edellisessä mittauksessa siellä 39% ja tekesystävämme, jotka myös poistuivat täältä. siellä on TEKES-ystävä, vaihdoit paikkaa. Tekesilläkin eksplisiittisesti kielletään tekesin säännöissä, että tekesrahoitusta ei saa käyttää markkinointiin. Markkinatutkimuksen, eli markkinakoon kartoittamiseen saa käyttää, mutta varsinaiseen markkinointiin ei saa käyttää. Eli tämä maa rakastaa sitä, niin kuin Vesa sanoi, että sitten kehitetään hienoja hilavitkuttimia juttuja, mutta sitten kun niitä pitäisi alkaa kaupallista, kansainvälistä ja tehdä liiketoimintaa, niin sitten loppuu rahoitus, järjestelmä, tuki, pääomat, osaaminen. Ei meidän ongelma ole se, että meillä olisi jo riittävästi osaajia ja ideoita ja propelipäitä. Tämä on maailman mittakaavassa yksi tosi suuri autotalli, jossa on piilossa hyviä ideoita, jotka odottaa löytäjänsä. Ja me ei ole vielä vähän romantisoidaankin sitä ajatusta, että sitten ne tuli, ja sitten se YouTube-kanavan kautta ne löysi sitten Englantiin tämän yhden jännän tuotteen. Tää on piilo, täällä on piilossa vaikka mitä jännittävää. Huikea potentiaali. Pitkä virke, mutta tämä on se kohta, jossa markkinointi yllättää viime keväänä jopa politisoitui. Mä en sen lukea tämän, koska tässä on paljon asiaa, tässä liittyy tämä aineeton arvonnousu myös. Tämä koko maa halpuuttaa. Täällä on jostain syystä sellainen ihan käsittämätön ajatus, että, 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 ihmiset ostaa vain sen takia, että jotain saa halvalla. Jos me ostettaisiin aidosti halvalla, niin meillä olisi ihan erilainen autokanta tuolla kuin mitä se on. Me ostetaan suhteessa edullisesti. Kaverit katsoo taas, kun kesä lähestyy, että minkälaisia päältä istuttavia hienoja ruohonleikkureita voisi ostaa mökille, jolla olisi kiva ajaa ruohoa. Jos me ostettaisiin oikeasti halpa ruohonleikkuri, niin me ostettaisiin sellainen, joka käy lihasvoimalla. Mutta me ostetaan suhteessa edullisella hyvällä hinnalla niitä, jotka ovat oikeasti kalliita. Hyvin usein me ostetaan esimerkiksi kansainvälistä verkkokaupoista, koska me saadaan sieltä juuri sen kokoinen alennus, joka on se arvonlisävero, joka me muuten maksettaisiin Suomeen. Jos me ostetaan Suomesta se kivijalkakaupasta, siitä maksaa se arvonlisävero, sä ostat sen saman tuotteen ulkomaista verkkokaupasta, sä säästät arvonlisäveron, mutta sä et kutsu sitä veronkierroksi etkä verosuunnitteluksi. Mutta sä sait just sen verran edullisemmin ne naikin uudet kengät. Me mennään millään Airbnb ja puhutaan vaihtotaloudesta, ja me säästetään juuri se, että ne ei maksa viranomaisveroja eikä, eikä mitään muitakaan arvonlisäveroja, viranomaismaksuja tai muut. Me osataan näennäisesti halvalla, ja oikeasti meidän pitäisi pystyä rakentamaan lisäarvoa. Me ollaan oikeasti maa, joka tuottaa osaamista, huikeata osaamista, ja meidän pitäisi osata hinnoitella se. Vain Suomi on maa, jossa tehdään hinnoittelu sillä tavalla, että me tehdään alhaalta ylös. Tässä oli raaka-ainehinnat, siihen päälle tuotantokustannukset, hallinnon jyvitetyt kulut, myyntikomissio, ja sitten annetaan 5 prosenttia tuohon väliin hinnoitteluun myyjälle neuvotteluvaraa. Ja miten me luullaan, että noin naisten veskat hinnoitellaan? tai Applet, Applen kaikki tuotteet, niin lähteekö hän siitä, että paljonko tämä makso tämä kännykkä tuottaa. Viimeisin huhu kertoo, että se maksaa noin 75 alaa ja sekin on yli vuosi, kun mä kuulin tämän luvun. Se maksaa 75 taalaa tehdä, ja se hinta on tosi kaukana 75 taalasta. Ja silti se on tosi haluttava. Ja Suomessa me ajatellaan, että kyllä tämä muuttuu tämä koko maa sillä hetkellä, kun me halputetaan sitä meidän työn osuutta siitä kuusi minuuttia per päivä, niin Tästä tämä yhtälö muuttui saman tien. Mun mielestä on paljon helpompi nostaa hintoja, niin rakentaa houkuttelevuutta sille kaikelle kuin se, että me lähdetään tuotantoyksikköhintoja ja esimerkiksi työtä, omaa työtä, joka on maailman arvostetuin koulutus, niin sitä halpuuttamaan. Tässä kohti se politisoi, koska erät sai sitten niin kuin kikykeskustelun vastakkaista fyyliä. Niinpä, suomalainen insinööri rakentaa mielellään sellutehtaan. Miljardi löytyy. Me sanotaan, että me ollaan pääomaköyhä maa. Ei muuten olla. Tällä hetkellä on rakenteella vähintään kaksi sellutehdasta ja lisää suunnitellaan. Jokaisen niistä tarvitaan miljardi ja aina löytyy miljardi, kun lähdetään sellutehtaita rakentamaan kaikella rakkaudella. Brändejäkin voisi rakentaa, ja tämä on aika iso uutinen suomalaisille yrityspäättäjille. Jos me katsotaan globaaleja listauksia, niin top kympissä on monta sellaista brändiä, jota ei kymmenen vuotta sitten ollut. Niitä voi tehdä. Ja sitten kun tehdään kauppaa, niin niille annetaan arvo. Ja esimerkiksi se, että, että me voidaan puhua brändeistä niin, että niille annetaan euromääräinen arvo. Tämä on ollut esimerkiksi hieno juttu, mä olen esimerkiksi muutamassa pääomasijoittajan keississä hallituksessa, se on hieno nähdä, että kun brändi aletaan määritellä sinne exit-suunnitelmiin, että jos me saadaan tämän brändiarvo kasvatettua näin paljon, niin me saadaan näin paljon isompi kerroin yrityskauppa tilanteessa tästä yrityksestä. Sillä hetkellä kysytään vaan, että paljonko tarvitaan lisää rahaa markkinointiin ja brändin rakentamiseen, koska tämän payback on ihan mieletön myyntihetkellä. Se on sitä kieltä, mitä meidän pitäisi osata puhua. Brändit on taseessa, niillä käydään kauppaa, ne on arvokkaita. No, meidän haaste on tietenkin se, että kaikki se mitä me tehdään, niin meidät nähdään, markkinointi nähdään, ja viestintäorganisaationa tällaisena ää, tukifunktiona. Kaupallisetkin mediat mielellään kertoo, että, että sitten yrityksissä on näitä tukifunktioita, kuten IT-osasto, henkilöstöhallinto, Lakiosasto ja markkinointi ja sitten on se viestintä, joka on pää, tuon, tuota, toimitusjohtajan ö, akateemiset sihteerit. Ja näitä tällaisia tukifunktioita ei ole tekemistä oikean bisneksen kanssa mitään. Ja se on tosi vaarallista ajattelua. Ajatellaan, että me ollaan sellaisia esitteiden päivittäjiä ja messuosaston solmijoiden tilaajia. Ja siinä se meidän homma on. Ja tästä tulee meille jo se iso ongelma koko Suomeen. Markkinointi ei ole siellä pöydissä, missä mietitään, että, että miten myydään. Mä oon itse ollut tilanteessa, jossa mulle sanotaan, että me kutsutaan markkinointi sitten sillä hetkellä paikalle, kun me ollaan jo päätetty, että, että millä tavalla tämä business kehittyy, kun meillä on bisnessuunnitelma valmiina, niin sitten, että saattaa auttaa meitä tiettyjen asioiden toteuttamissa. Tosi pelottavaa. Ja niin kauan kuin näin ajatellaan suomalaisessa yritysjohdossa, niin sitä lisäarvoa ei synny. Mä tiedän milloin se saadaan muutettua. Hmm. Ruotsissa on paljon yritysjohtajia, joilla on takana myynnin ja markkinoinnin tausta. Meillä pääsääntöisesti yritysjohdolla ei ole taustaa asiakasrajapinnasta. Me pitkään on kitisty sitä, että, meillä on tuotantotalouden insinöörit, jotka johtaa yrityksiä, sitten me ajateltiin, että olisipa tosi hyvä, jos me saataisiin kaupallisella taustalla olevia ihmisiä yritysjohtoon. No nyt niitä on saatu, ja ne on kaikki talous- ja rahoitusjohtajia, ja ne osaa todella leikata kuluja. Ei no sieltä asiakasrajapinnasta. Meidät nähdään lyhyen tähtäimen kuluna, markkinoinnin, viestinnän ja designin kulut voidaan niinku leikata niinku tänään ja huomenna ne ne laskujen tulo. Media, kaikki muut kulut, me saadaan heti leikattua ne. Mikä tahansa muu erä yrityksen, siellä kulurakenteessa, jota se toimitusjohtaja katsoo, henkilöstökulut, tilakulut, tehtaan tuotannot, kaikki muut, ne reagoivat huomattavan paljon hitaammin. Tämä on meidän ongelma. Mutta meidän pitäisi nähdä tämä myös mahdollisuutena. Ei tarvi odottaa kolmea vuotta uutta tuotekehityksen outcomea, tai viittä vuotta siihen, että saadaan tehdas täyteen niin kuin pöhinään. Me voidaan lisätä markkinoinnin panokset tänään, ja ensi viikolla parhaimmillaan jo alkaa kauppa käydä enemmän. Meidän pitäisi olla yhtä tehokkaita lisäämään markkinoinnin panostuksia, kun me ollaan leikkaajia. 2008 sekä Suomessa että Ruotsissa leikattiin markkinoinnin panoksia lyhyellä tähtäimellä välittömästi. Ruotsalaiset palas takaisin sille tasolle, mistä ne lähti 2008, alle puolitoista vuotta siitä, kun ne oli leikanneet. Suomalaiset eivät ole vieläkään palanneet markkinoinnissa sille tasolle, missä me oltiin vuonna 2008, kun tuli talouden tsunami. Ja sitten kun katsotaan siinä, ja siellä taustamatskussa löytyy nätisti BKT-käyrään korrelaatio, yllättäen, Ruotsissa, kun lähdettiin lisäämään kysyntää markkinointipanoksia lisäämällä 2009 eteenpäin, niin siellä se BKT on mennyt koko ajan 3-4 prosenttia ylöspäin ja ne on joutuneet vuosittain korjaamaan ennustetta ylöspäin. Suomessa panokset eivät ole vieläkään sillä tasolla ja nyt me jännitetään, menisikö se yli 1 prosentin ennusteissa. Me panostetaan markkinointiin keskimäärin Suomessa yrityksistä noin 2 prosenttia keskimäärin liikevaihdosta Riippumatta mistä tutkimuslähteestä ja mihin katsoo, mihin vertaa, mihin maahan, niin me ollaan alle puolet siitä panostustasosta, mitä meidän kilpailijamaat. Jos me katsotaan jenkeissä esimerkiksi siellä markkinointijohtajien indeksejä, niin B2B-sektorilla panostetaan yli 5 prosenttia, se on siellä 5-7 prosenttia riippuu, mikä tutkimushetki on. Markkinointipanokset liikevaihdosta ja kuluttajasektorilla ne menee yli 10 prosenttia. Meillä se on uutinen että Lumene osti 150 000 taalan arvoisen sivun, yhden sivun Amerikan vogista, ja se täyttää sen ehdon, että siitä tehdään uuten, että vautsi, joku osti noin kalliin sivun. Kukaan ei katsonut samaan aikaan, että kuinka monta aukeamaa samassa avisissa oli esimerkiksi L'Orealilla. Meillä on mittakaava virhe, Siinä panostustasossa, mitä me tehdään. Se ei korjanut sillä, että budjettineuvotteluissa katsotaan, että lisätäänkö 5 prosenttia markkinointibudjettiin ensi vuodeksi. Koska meidän pitää alkuun tuplata ne. Ja me ollaan siltikin vielä alempana kuin meidän kilpailijat on. Ja se meidän pitää tehdä perustella yritysjohdolle, miksi niiden pitää tuplata markkinointibudjetit. Ei otettu ihan pientä haastetta tehtäväksi tässä meidän hankkeessa. Mutta sitten me alettiin nähdä viime syksynä, alkoi tulla niitä, jotka alkoivat sanoa, että joo, me ollaan lisätty nyt budjetteja. Jos mä olisin nyt tosi pohjalainen ja väittäisin, että me tämä Aminkarstossa viime syksystä lähtien alettiin sit vivuttaa tämä Suomen kasvu vähän niin kuin yleensä. Alettiin pistää markkinointiin enemmän rahan niin kysyntä kasvoi ja sitten sen jälkeen tämä on niinku näyttänyt sitten yli yhden prosentin BKT-lukuja. Mutta ennen kaikkea se on mindsetti. Halutaan kasvaa, halutaan panostaa, halutaan panostaa kansainvälistymiseen se kysymys Lassista. Me tarvitaan sellaisia raikkaita juttuja, koska oikeasti niistä 300 000 suomalaista pk-yrityksistä ja pienyrityksistä yli 60 prosenttia ei edes halua kasvaa. Ne kieltäytyy kasvamasta, vaikka markkina ja kysyntä kasvaisi. Ja siinä on se meidän haaste. Me voidaan tehdä markkinoilla paljon, voidaan tehdä designilla. Meillä on yhtenä intressi, mutta meidän pitää puhua yritysjohdon kieltä. Meidän pitää puhua lukuja, euroja, indeksejä. Ne ei käytä ensi viikonloppua siihen, että ne perehtyy kirjallisuuteen ja oppii teidän kielen. Meidän pitää puhua heidän kieltä. Kiitoksia. Kiitoksia, Anne. Jossakin kohtaa nyt me kaikilla rupesi vähän kaduttaan, että mä sanoin, että piiskaa paljon. Mä en sitä, sitä sitä todella oli sitä tiedossa, mutta se oli, se oli oikein hyvä. Hmm. Ähm, nyt sitten. Niin, niin, sovittiin, että ei oteta kysymyksiä tähän väliin, Koska vaan, tuota, paneelissa, paneelissa, käydään keskustelua. Nyt mä, mä sain nyt sitten vielä kuitenkin itse päättää, että kysykö mä jotain, niin mä kysyn nyt vielä sitten. Niin, niin tota, nyt, nyt, kaiken tämän kokemuksen valossa, ja musta oli hyvä, kun sanoit, että mä olen joskus koittanut lukea noita, noita nimenomaan niin, että mä oon aina vaihtanut sen designin siihen sen paikalle ja todennut, että tämä vaikuttaa tosi hyvältä. Ee, niin, niin vielä semmoinen, niin kuin, aina tiivistetty neuvo nyt, että nyt jos, jos on semmoinen niin kuin akuutti tilanne tulossa, että, että, muotoilijan tai muotoilutoimiston pitäisi vakuuttaa tämmöinen ei ehkä niin design-tietoinen liikkeenjohto, niin, niin semmoinen yksi magic trick. No, kysy suoraan, että onko teidän tavoitteena Liikevaihdon kasvu vai kannattavuuden parantaminen, että, että, että mihin kohtaan liikevaihdosta ja taseessa haluat nyt vaikutusta. Niin sitten me annetaan lääkkeet sen mukaan, tämmöinen ihan lääkärin kysymys. Että. Loistavaa. Ja sitten jos sä puhut näin, niin sanotaan, että vau, wow, toihan onkin hyvä designer, se ymmärtää bisneksestä jotain. Ja sit, sitten tietysti tähän jatkeena se, että sit täytyy olla niin tietysti jotenkin valmistautunut siihen keskusteluun, joka aukeaa tästä. Mä luulen, että me ei, niin kun design kokonaisuudessaan ei, se paljastuu tämän kysymyksen jälkeen, että ei ne ehkä ollutkaan ihan karpalla. Eiku, hei, ne, ne kalvot, mitä sä itse näytit siinä alussa, niin kato niitäkin voi näyttää, että kato tästä se syntyy, näin se syntyy. Tosi hyvä. Niin, ne. No niin. sanot sellaisen ja sitten sen jälkeen vaan keskustella, että, että minkä, no, olisiko tässä niin kuin minkä kokoinen hintalappu. Sitten vertaat vaan sen, että, että okei, teillä on niin kuin 10 prosentin liikevaihdon kasvu. No, mm, Tämä meidän projekti on itse asiassa aika edullinen suhteessa siihen kasvumäärään, mitä, mitä te saatte. Mutta pitää antaa lupaus. Vaikuttaako se juttu siihen, että, että teidän kannattavuus paranee, vai kasvu tulee, vai, vai sitten yrityksen arvo kasvaa exitissä tai mikä se onkaan listautumista tai mikä se on. Se nimi on investointi. Loistavaa. No niin.